Tervetuloa tähän humanististen alojen hakukohteiden esittelyyn. Eli minun nimeni on Oili Sievola ja mä esittelen teille tänään kevään 24 hakuun ja valintoihin liittyviä asioita nimenomaan humanistiselta alalta. Mitä ne on ja minkälaisia hakukohteita siellä, siellä on valittavana. Mutta ensin lyhyesti tästä kevään 24 toisesta yhteishausta ja avoimen hausta, joissa meillä on humanististen alojen hakukohteita tarjolla. Ja korostaisin näistä kevään hausta, että nämä on kaksi erillistä hakua opintopolkujärjestelmässä, eli niihin molempiin täytetään oma hakulomakkeensa ja sinne voi valita myös eri hakukohteita sen mukaan, minkälainen koulutus, koulutus on taustalla. Ja hakuaika näissä molemmissa, molemmissa haussa on alkaa maaliskuun 13. päivä kello kahdeksan tasan opintopolkujärjestelmässä. Ja hakuaika päättyy siitä kahden viikon, noin kahden viikon päästä 27.3. kello 15.00. Ja koska tämä on järjestelmä, niin hakuaika on aika sekunnilleen siellä auki, niin täytyy olla tarkkana sitten silloin viimeisenä hakupäivänä kello 15.00, koska silloin järjestelmä menee kiinni. Ja näissä kahdessa haussa kummallekin tosiaan voi valita kuusi eri hakukohdettakin, mutta että myös, myös, vähempi hakukohteita voi laittaa, laittaa sinne hakuun. Ja koko tämän hakuajan voi muokata näitä hakukohteita siellä vaihtaa niiden järjestystä. Ja sitten kun hakuaika päättyy, 27.3., niin sen jälkeen niitä hakukohteita ei voi sinne lisätä tai poistaa tai vaihtaa niiden järjestystä. Kannattaa tutustua huolella opintopolun haku, hakuinfoon, näihin hakukohteisiin, mitä siellä Oulun yliopistonkin osalta on esitelty. Etukäteen on hyvä, hyvä niitä katsoa ja sitten hakulomakkeella voidaan pyytää hakukohteesta riippuen eri, erilaisia liitteitä, niin myös niihin valintaperusteisiin on syytä tutustua huolella. Ja aina jos tulee kysyttävää, niin Oulun yliopistossa meillä on hakijapalvelut, eli hakijapalvelut at oulu.fi, niin sinne voi laittaa sitten hakua koskevia kysymyksiä. Sieltä vastataan teille mahdollisimman pian. Mutta mennäänpä humanistisen ala hakukohteita katsomaan seuraavaksi vähän tarkemmin. Meillä Oulussa on humanistinen tiedekunta ja siellä on monipuolinen valikoima hakukohteita. Meillä on kolme eri äh, tutkinto-ohjelmaa ja niistä ensimmäisenä on historia, kulttuuri ja viestintätieteet. Ja sen tutkinto-ohjelman hakukohteita opintopolusta löytyy seuraavat, eli kulttuuriantropologia arkeologia, historia ja tieteiden ja aatteiden historia ja informaatiotutkimus. Ja toinen iso tutkintoohjelma meillä on kieltä ja kirjallisuuden tutkinto-ohjelma, jossa on meidän kielet, englannin kieli, ruotsin kieli, saksan kieli ja kulttuuri ja sitten vielä suomen kieli ja kirjallisuus. Ja kolmantena tutkinto-ohjelmana meillä on ihan omanaan lokopedia josta valmistuu sitten puheterapeutteja. Ja vielä täydennyksenä sitten näihin meidän tutkintoohjelmiin meidän valtakunnallinen erityistehtävä Oulun yliopiston humanistisessa tiedekunnassa, eli saamen kieli ja saamelainen kulttuuri. Ja nämä hakukohteet meillä kuuluu, eli saamen kieli kuuluu tuohon kieltä ja kirjallisuuden tutkinto hakukohteisiin, ja saamelainen kulttuuri sitten taas tuohon historia-, ja viestintätieteiden tutkinto-ohjelmaan. Ja saamen kielestä mainittakoon, että ensi keväänä vuoden 2024 valinnassa siellä on haettavana pohjois pohjoissaamen tai Inaarin Saamen linjat. Sitten seuraavaksi vielä pari sanaa tästä humanistisen alan koulutuksesta. Eli niin kuin nimikin antaa jo, antaa jo ymmärtää, niin siinä keskeisenä on ihmisen tutkiminen, yhteiskunta, kulttuuri, vuorovaikutus. Ja nykypäivän hyvin kansainvälisessä työelämässä nimenomaan kulttuuria ja vuorovaikutuksen ymmärrys on hyvin keskeistä ja se on valtti työelämässä. Ja humanistina, kun äsken esittelin vähän noita meidän humanistisen tiedekunnan hakukohteita, niin se on hyvin monipuolinen. Myös valmistuneet meiltä ovat moniosaajia. Eli siellä tarkastellaan tätä humanismia ihmisyyttä hyvin monesta nä eri näkökulmasta. Ja humanisti voi rakentaa tutkintonsa hyvin monipuolisesti ja, ja vapaasti. Eli sinne voi valita sitten tämän pääaineen rinnalle sivuaineita oman mielenkiintonsa mukaan. Eli voi rakentaa hyvin oman näköisensä tutkinnon näistä humanistisen alan, alan eri hakukohteista, aineista, eikä tarvitse ö, rajoittua sitten tähän yhteen tiedekuntaan, että niitä voi ottaa Oulun yliopiston muista tiedekunnista myös sivuaineita, esimerkiksi kauppatieteellisiä ta, ää, aineita tai kasvatustieteen puolelta. Eli voi rakentaa oman näköisensä tutkinnon ja sillä tavalla lisätä sitä omaa asiantuntijuuttaan. Ja meiltä valmistuu myös sitten ammatteihin esimerkiksi opettajia, tutkijoita, alussa mainitsemani puheterapeutit, viestinnän asiantuntijoita, historian asiantuntijoita. Eli hyvin monelle alalle, alalle, voi kouluttautua sitten humanistisesta tiedekunnasta. Eli jos haluat kouluttautua hyvin monipuolisille aloille, niin humanistinen tiedekunta ja humanistisen ala hakukohteet ovat, ovat sinua varten. Ja seuraavaksi lyhyt katsaus vielä näihin kevään hakuihin. Eli toinen yhteishaku, joka alkoi silloin maaliskuun 13. päivä. Siinä meillä on valintatapoja kaksi. Eli ensimmäisenä todistusvalinta, joka suoritetaan ensimmäisenä toukokuun aikana. Siinä huomioidaan ylioppilastutkinnon arvosanat. Ja riippuen siitä, minkälaisen hakukohteen olet valinnut, niin sen mukaan otetaan huomioon huomio ylioppilastutkinnossa arvosanat kaikista hakukohteissa on äidinkieli yksi huomioitava ja sitten sen mukaan esimerkiksi jos haet englannin kieleen, niin englannin kielen arvosana on yksi todistusvalinnassa huomioitavista aineista. Ja pääsääntöisesti siellä on sitten kolme tai neljä muuta ainetta, jotka paremmuusjärjestyksessä huomioidaan, mutta nämä kannattaa tarkistaa opintopolun valintaperusteista sitten sen mukaan, minkä hakukohteen olet valinnut. Ja toinen valintatapa on sitten valintakoevalinta. Ja siinä meillä hakijoita valitaan hakukohteisiin pelkästään sen valintakoen menestyksen perusteella. Ja todistusvalinta, siinä on vähintään puolet näistä hakukohteen aloituspaikoista, valitaan sillä. Ja sitten valintakokeella loput. Ja ensikertalaisille hakijoille, vähän hakukohteesta riippuen, niin humanistisella alalla on varattu paikkoja 60–75 prosenttia. Ja aiemmin tuossa alussa mainitseminen niin toinen erillishaku, samaan aikaan opintopolussa avoinna oleva avoimen väylän haku. Ja siinä valintatapana on aiemmin esimerkiksi avoimessa yliopistossa suoritetut perusopinnot. Ja suurimmassa osassa meidän humanistisen alahakukohteita on myös tämä avoimen väylän valintatapa olemassa ja silloin valinta tehdään pelkästään niiden aiemmin suoritettujen opintojen arvosanojen perusteella ja siksi nimenomaan tässä avoimen väylä erillishaussa kysytään erikseen vielä todistusta, joka pitää liittää siihen hakulomakkeelle eli opintosuoritusote näistä hakukohteen, hakukohteessa edellytetyistä perusopinnoista. Ja tässä avoimen väylä erillishaussa ei ole ensikertalaiskiintiöt. Ja tässä seuraavassa lyhyt katsaus tiivistettynä yhdelle, yhdelle, dialle humanistisen alan hakukohteet ja aloituspaikkamäärät. Eli tässä on vielä kerrattuna tässä alussa mainitsemani humanistisen alan hakukohteet. Ja siellä Esimerkiksi historian hakukohteen kohdalla siellä on 43 aloituspaikkaa kaikkineen yhteensä ja näistä 43-23 opiskelijaa valitaan todistusvalinnan perusteella, 14 valintakokeen perusteella ja sitten avoimen väylä erillishaussa on vielä kuusi paikkaa. Ja sitten, sitten että nämä valintakokeista vielä sen verran, että ne järjestetään humanistisella alalla toukokuun lopusta kesäkuun alkuun noin kahden viikon aikana, aikana toteutetaan nämä valintakokeet Oulun yliopiston kampuksella. Mutta ensimmäisenä tehdään todistusvalinta ja me kaikki ne todistusvalinnan tulokset pyritään julkaisemaan ennen kuin alkaa valintakokeet. Ja avoimen väylän erillishaku toteutetaan myös jo toukokuusta, eli myös jos on näitä aiemmin suoritettuja opintoja tehtynä, niin myös niistä pyritään julkaisemaan tulokset ennen valintakokkeita. Mutta tässä on tosiaan vielä yhdellä dialla kaikki ne Oulun yliopiston humanistisen alan hakukohteet. Ja muutama huomio vielä näistä hausta ja hakukohteista. Eli meillä on kolme, kaksi, äh, kaksi äh, hakukohdetta, eli lokopedia- ja historia-aineet, joissa on digitaalinen valintakoe keväällä 24. Ja näihin tulee sitten kutsu sähköpostiin ja myös tekstiviestillä ennen, noin viikkoa ennen valintakoetta. Eli silloin, silloin tulee sitten informaatiota vielä siitä haku, hakukohteesta valintakoe salista ja haku, kokeen ajasta. Ja muut nämä humanistisen alahakukohteet on sitten vielä perinteisiä kynä-, kynä ja paperikokeita. Eli niihin ei lähetetä erillistä kutsua, vaan, vaan osallistutaan sitten, sitten, siihen kokeeseen Oulu yliopiston Linnanmaan kampuksella. vielä lisää pari huomiota. Eli tämä logopedia ja psykologia. Niin siinä on nyt kolmatta vuotta tämmöinen yhteinen laaja valintakoeyhteistyö. Eli samalla valintakokeella voi hakea sekä logopedian että psykologian hakukohteisiin. Ja siinä on mukana kuusi yliopistoa kaikkinensa. Oulu, Tampere, Turku, Helsinki, Itä-Suomi ja Jyväskylä. Ja Hakulomakkeelle voi valita sekä Lokopedian että psykologian hakukohteita eri yliopistoista. Ja myös voi valita sitten sen paikan, missä, missä sen kokeen käy tekemässä. Eli vaikka jos haet, hakee Ouluun, niin kokeen voi silti käydä tekemässä Tampereella. Ja nyt ensi keväällä on uutta. Toinen meillä tämmöinen digitaalinen valintakoe ja valintakoeyhteistyö, eli historia ja tieteiden ja aatteiden historia. Ja siinä on mukana viisi yliopistoa, Oulu, Itä-Suomi, Tampere, Turku ja Jyväskylä. Eli kaikkien näiden viiden yliopiston historian hakukohteilla on yhteinen valintokoe ja, ja siinä opintopolun toisessa yhteyshaussa voi hakea, jos historia on nimenomaan se sydäntä lähinnä oleva oleva ala, niin voi hakea yhdellä valintakokeella vaikka näihin kaikkiin viiteen yliopistoon lukemaan historiaa. Se on meillä ensi keväänä. keväänä. uusi iso valintakoe yhteistyö ja valintakoe on myös digitaalinen. Ja sitten on vielä meidän kolmas pienempi valintakoe -yhteistyö, eli suomen kielen ja kirjallisuuden tutkimuksen alalla. Siinä meillä on yhteistyötä Itä-Suomen yliopiston kanssa – Eli yhteinen valintakoe ja samalla kokeella voi hakea sekä Oulu että Itä-Suomen yliopistoa. Ja tämä koe on vielä, vielä toistaiseksi paperin, eli kynä kirjoitusvälineet otetaan valintakokkeeseen mukaan. Ja vielä kertaisin lopuksi, lopuksi näitä yleisiä opintopolun hakuun liittyviä asioita. Eli hyvin tärkeää on tutustua huolellisesti niihin valintaperusteisiin joka on hakukohteessa. Ja hakuaika tässä sähköisessä opintopolkujärjestelmässä on tosiaankin hyvin, hyvin tarkka, milloin se avautuu, milloin se sulkeutuu. Ja hyvin usein siellä lopussa on hakuajan päättymisen vaiheella on ruuhkaa järjestelmässä. Eli ei kannata jättää sitä hakemuksen tekemistä sinne ihan viimeiseen päivään ja viimeisiin tunteihin. Että kannattaa tehdä se hakemus sinne järjestelmään hyvissä ajoin, koska sitä voi sitten hakuajan akuajan kuluessa muokata, muokata, ja vaihdella järjestystä. Et pääasia, että sen sinne tallentaa hyvissä ajoin, koska, koska viimeisillä hetkillä niin, niin se voi olla hyvinkin hidas sitten tämä, tämä tallentuminen. Ja edelleen mitä tahansa kysyttävää hakemiseen liittyen voi tulla eteen, niin kannattaa olla yhteyksissä tuohon Oulun yliopiston hakijapalveluihin, hakijapalvelut at